Jäteltiinkö me vielä? Tossa on mun manageri tuolla. Kättelee. Ja kauhea pyssy tää ei. Hirveä patruuna toinen täällä paikalla. Joo. Vähän spesiaali. Hyvää ruokaa. Onko oikeesti? Oho. Onko? En mä valehtelisi ikinä. Siirtääkö se nälkää? Kamera pois. Napattiin tosta kadulta. Joo, kato monikameratuotanto. Jumala, Ja silti mulla on parempi laatu kuin sulla. Eikö? Mikä toi on olevina? You versus the guy shit house you not to worry. Löytyykö? Joo, mä sanoa, että ovi oli ehkä vähän epäselvä. Ole. Kiitos. Jätkät! Ihan sairas keikka! En odottanut noin isoa meininkiä. Näit sä ton noin keikan! Häh? Mikä fiilis? Aika hyvä. Mikä fiilis? Mikä varttikeikkaa? Mä tiedän. Jotenkin aika semmonen rutinoitunut. Juu. Vanha keikkailija, joo, täällä näin. Toka keikka. 24 tuntia. No joo, okei. Easy. Miksi tää kuvaa näin ylös? Tää kuvaa tonne kattoon. Vaikea tähtäillä. Siis kun... Tuu tänne. Onko siinä joku joystick millä se? Siis tää tulee tonne niinku ylös. Kato. Siis täällä pystyy ohjaamaan? Joo, pystyy. Okay. Mä ajattelin tässä on Vähän semmonen... alemmasta sipen. Ei oo. Okei. Vittu, kohta mennään. Vittu. Kohta mennään. Tää oli täydellinen ilta. Siis harvoin voi käyttää sanaa täydellinen, mutta... Tää oli vittu täydellinen ilta. Oli sairas. Jopa mä oon nyt tyytyväinen. Oli sairas. Häh? Vetoja! Näet sä kun mä kaadoin vittu vettä päälle? Näetteköhän se paska? Ois ottanut painekin pois vielä. Joo. Tätä vitun kompressiopaitaa rupee repiin siihen. Molemmat. Mitä vittua? Tässä oli yksi ehto tällä illalla. Ja se on, että Heikille on pullo. Siis vittu, mä järkkäsin tän koko paskan sillä ehdolla, että mulla on yksi kuohuviinipullo täällä päkkärillä. Missä ne on? Joo, ei, mulla on toi Annabellalta saatu kuohuviinipullo. Avataan vittu aivan. Ei kun mulla on molemmat, damn. Miten sä olet vahingossa 2 pulloa? Miten sä otat vahingossa 2 kuohuviinipulloa? Miro on maailman paras äijä, mut vittu puhuttelu vittu. Ihan sairas juttu. Mä melkein tuli junalla tänne näin, mutta se juna hajosi tuohon sillalle ja otin sit auton, kun ei nyt se juna ei päässyt tänne asti. Kuulet sä ton? Toi on Martti Syrjä, Eppu Normaalista. Me ollaan täällä. Siis kato. Eppu Normaali, Koivista. Kato. Sairas venue. Kylmä paikka. Siis- Jäbä hoitaa tolleen. Tunnissa! Eikö sä vasta jengiä oli lopuksi? En mä kuullut mitään vieläkään. Ihan vitun sairas. Onko fiiliksiä? Vittu kato äijää. Pahin. Siis kerta kaikkiaan pahin miinusaura, mitä mä oon ikinä ottanut lavalla. Siinä oli 2 nuorta lääkärilingiä siinä niinku oikeassa reunassa siinä ihan edessä. Joo. Mä välillä menin niille, tietsä siihen näin. Siis mä otin siihen toiseen vähän pidemmän katsekontaktin tyyliin tossa vikas biisissä. Menin vittu sanoissa sekaisin. Ihan vitun. Kävikö suihkussa? Kävi. Pyhisää siihen vitun Kato, rättiin. mä näin siis... Joo. Ihan fresh out suihkureikkoon. Joo. Mihin me pyyhittiin? Mitä sä... Tuo kattoo. Siinä on myös. Karitaliinaa pyyhti. Arvaa oli kun soijas toi jää. Joo, fei.
Kiitos jätkät, ihan vitukin päivä. Muistakaa, että joka ikinen hörppy, mitä tätä lonkeroa juodaan, on pois Niken kaljoista. Jengi heräs. Nikke joisi täällä yksin 24 kaljaa. Niin. Ihan vittu paljon. Meni ihan vitusti sekaisin. Mä olin silleen, et voi vittu, tääkin piti vielä. Me ollaan ihan ajoissa. Kuinkaan toi klipille toi, kun mä näytin miten avataan toi. Strap. Se on valmiina siinä, tiiätsä. Jos mä nyt haluaisin se tosta valmiina, tiiätsä. Eiks mä näe? Kato. Ertsiä. Iso. Kato. Tässä on auraa. Banaan. Missä se on? Onks se tuo toisella puolella? Ei vittu. Kuinka se banaan? Ei, elvytä se! Ei! Elvytä se! Jeesit juomoja. Tervetuloa tänne Lempäälän siipisaluunaan. Kiitos paljon. Joo. Hyvä haastattelu. Oliko sulla vielä jotain kysymyksiä? Ei. Vesi. Heitäks mä sulle taas someklipi? Morjes! Ollaan täällä siipisaluunassa. Katso tää kuva täällä. Sulla ei oo mitään. Tärkeimmät on tehty. Eli seltserit haettu. Tuohon 2 litraa seltseriä, niin sillä pääsee känniin. Betoniporsas. Oo sää hiljaa vitu. Tiedätkö mikä on hieno sanonta? Routa porsaan kotiin. Ja Laurille riittää. Se joka pankassa menettää, niin peppuunsa nostaa. Niin joo. Vittu kun vaihtais Heikin kanssa fitteä, niin kukaan ei tajuaisi, että Heikki jos mä ja mä olisin Heikki. Vois olla. Ajellaan sama pilli. Tai sit Ei tiedä. Sä näytät nyt siltä artista, jos kattaa tälleen. Ja sit sä tuut sieltä silleen. Joo, tälleen. Siis mä muistan, vittu mä kringetän, kun me tultiin tänne viimeksi, niin mä kävelin huppu päässä sinne vittu bäkkärissä silleen, että ihan niin joku vittu iso skara. Ei se kukaan vittu vetänyt mua turpaan tai jotain. Mä oon vitun pelle. Oikeesti. Piti sun antaa vähän. Mennään kyllä jälkikäteen. Jos vedän niin 6 minuuttia. 6 minuuttia aikaa. Good job. Sitten 1 messi. Ja meni. Meni. Ai toinen messi. Mulla on 1 messi. En odota toinen. Pistä tänne vittu. Korkeammalla. Mä luin jotain sääntöjä, että 3 tikkaa sais heittää, mutta mä en uskonut niitä. Viestin siinä lukee. Kiitos. Mä en ois osannut odottaa tämmöstä siis. Mikä ihme juonittu juttu teilläkin, täällä mun perheelläkin. Te ootte ihania. Kiitos. Aivan ihana juttu. Jo päällä. No niin. Seivas jalalla. Mikä fiilis? Jalalla.
kesäkuu, kohta mä oon mökin kalalla. Millä tavalla? Kysekö? Mitä pahoinvointivaikuttaja? Aita vittu! Sulla bysse. Bysse vaikka muille jaka. Oispa seltsä. Mulla ois... Onks sulla bysse? Kyllä mä bysse. Aino, Mikä fiilis? joo.